Moro moro ja hyvää naistenpäivää kaikille naisille. Tiedän, että siellä on muutama naiskatselijakin tuolta YouTuben tilastoista, kun kattelee sukupuolin jakaumaa, niin on siellä pieni osa naisiakin. Hyvää naistenpäivää. Sen kunniaksi tälle omalle naisväelle kävin tuossa äsken töiden jälkeen ostamassa 2, ei 3 kimppua molemmille tyttärille, omat kimput ja vaimolle tietysti oma kimppukin. Tältä hänen näyttää paketista pois purettu. Saa nähdä, kerkeekö tänään nyt sitten sen lapikoneen ääreen. Kiitoksia kaikille kommentoijille. Siellä on tullut tosi hyviä vinkkejä, mitä kannattaa nyt siitä Vilkenmasterista katsoa. Jos ehdin tässä vielä nyt tänään töiden jälkeen sitä tutkimaan, niin no, katsotaan, mitä meinasin tutkia. Niitä venttiileitä ensisijaisesti. Kyllähän noille kukat kelpas kaikille. Taitaa tulla pimeä. Aurinko laskee ihan justiin, tai on jo laskenutkin. Mutta tämähän on ihan normin tilanne arkisin. Töiden jälkeen, jos jotain me enää tehdä, niin se on melkein pimeällä, ainakin talviaikaa. Kiva, kun nämä illat pitenee, niin näkee sitten paremmin tehdä. Tää virittää jatkoroikka tuohon nyt, niin saisi lämpiämään tuon traktorin. En tiedä, ehtiikö sitä nyt. Täällä on luntakin ja kaikkea. Niin. Mutta pannaanhan lämpiämään ja sillä välin kun se lämpiää, niin jos ehtisi tutkimaan pari noista venttiilistä. Se tietysti hankaloittaa, kun tuon pitäisi olla päällä käynnissä ton vekoottimeen, että pääsee tutkimaan niitä liikeratoja. Joko minä kiitin teitä niistä kommenteista. En muista, mutta kiitetäänpä. Ja sähköpostillakin sain hyviä neuvoja, mikä siinä voisi olla. Monella on ollut vastaavaa probleemaa ja hydrauliikan lämpenemistä ynnä muuta. Niin kyllähän siinä vika on. Ja sillä omistajalla, konehan ei tosiaan minun omaa ole, niin omistajalla on ollut melkein uudesta asti tuossa niin öljyn lauhutin jonkinlainen rakennelma siinä, niin mä käyn sen joku päivä hakemassa kyllä senkin ja laitan kiinni sen tuohon noin, niin se voi ratketa silläkin. Mut nyt tarvii 2 kättä. Silloin aikaisemmalla videolla sanoin, että tässä on 1. Tai muistaakseni, en muista enää mitä on sanonut. Ja saattaa aina sanoa vääriäkin juttuja. Niin tässä on 2 pitkää roikkaa peräkkäin. Tää oli tää 25 metrin roikka oli tuolla auton lämmityksessä nyt, niin pitää veritellä se tähän takaisin. Seuraavan kerran kun konetta siirtää, niin sitten tää ei enää ylläkään. Tai ainakin pitää sitten mennä tästä puitten kohdalta eri kautta tuonne rämpiin tuonne umpihankeen. Nyt tuossa olisi roikan toinen pää ja tässä on tää pää ja nyt on taas tää ulottuvuusongelma yhdellä kädellä. Tämähän on tämmönen viritysroikka. Tänkin sai itse asiassa siltä lapikoneen omistajalta. Tää ei ole mun rakentama. Ihan MM-jist tehty. Siitä voi taas jotkut pahoittaa mielessä. Mikäpä siinä. Saa sitä kommentoida niistäkin. Ihan vapaasti. Itse kattelin kumikaapelin metrihintaa puuilosta ja olin jo menossa ostamaan sitä, mutta sitten tuli puheeksi tuo roikka, niin sepä antoi mulle ton pitkän roikan lainaa. Kun se sattui siinä hänen silmiensä edessä olemaan. Säästy tai siirtyhän siinä nyt rahan menoa siinäkin. Mitähän se oli 70. Oliko se euro 70 metri, 2,5 neliön kaapeli? Muistaakseni. Lähtikö se?
Kyllä siitä taitaa pien nakse kuulua. Täytyy käydä kohta kokeilemassa lämpiääkö se. Mut joo. Palataan tähän aiheeseen. Eli siellä oli semmosia vinkkejä. Ai niin, tuossa on nyt toi puu. Mun pitää temota toi puu ja otan vähän lumia tuosta tieltä pois. Eli tuo puu, mikä tuossa nyt on, niin se on se sama puu, mikä siellä viime videossa. Videon nimi taisi olla Öljyt kuumenee -video siellä ihan lopussa. Niin jätin tuon sitä varten siihen, että kun se just meni poikki, niin mä en tee nytten tähän, en vaiha mitään ketjuja ja laippaa, koska mä en usko, että se vika on siinä, ei se voi olla. Kun sitä on moni ehdottanut niissä aikaisemmissa videoissa, että ne on ketjut ja laipat, ei ole sopivia, ne on paskana ja tylsiä ja kaikkea, tai on liian nopeat kierrokset tai liian hitaat kierrokset ja mitä kaikkea siellä oli kommentoitu. Niin siihen en tee mitään muutoksia, mä kokeilen nyt kylmillä öljyllä. Että meneekö tuo puu hyvin poikki. Mutta ennen sitä mä nyt tutkin ne pari venttiiliä, mitkä tuossa saattaa olla. Aiheuttaa sitä venttiilin auki jäämistä. Monella on ollut niissä ongelmia. Otetaan tuo nyt pois. Otetaan se ihan tonne alas. Lumiharja on jossain. Taas. Tästäkin oli jonkun verran kommentti, tai en mä muista oliko muuta kuin yksi. Ja ei se ollut mikään paskamainen kommentti. En ainakaan sitä sellaisena ottanut, että ei se mikään lämpömittari ole tämä, vaan korkeus öljymäärän mittari. No onhan se sekin, mutta kyllä tuossa mun mielestä pilkottaa alla. Hyvin huonosti näkyy kyllä. Mutta tuossa näyttäisi olevan se neste, mikä sinistä nestettä tuossa näyttäisi olevan. Ja hyvin himmeellä siinä näkyy jotakin asteikko. Voihan se olla, että siinä ei ole sitä. Mutta anyway, nesteen pinta olisi tuossa. Ja tuossa on punainen alareunan viiva. Olettaisin. En ole lukenut manuaalia niin pitkälle vielä. Ja tuolla on yläviiva. Mä oletan nyt, voin olla väärässä, mulla on varaa olla väärässä tässäkin asiassa. Niin näyttäisi siltä, että se on ihan rajoissa. Sitten oli kommenttia siitä, että näyttää hirmu tummalta nämä öljyt. Mun mielestä näyttää hyvinkin kirkkaalta nämä öljyt. Tässä kun livenä nyt kahtoo. Tää on tämä niin tummentaa tää same bleksi tässä aika lailla paljon. Mutta en tiedä minkä laatusta öljyä täällä nyt sitten on, enkä tiedä minkä ikäistä ja en tiedä milloin on vaihdettu suodattimet ja muuta. Mutta puhelu päättyi. Pannaan hanska takaisin kiinni. Ekana niin meinasin tutkia sen, itse kun tulee pimeä. Eli joku kommentoi sitä, että tää saha, tämä liike. Niin tämä mekanismihan
Mikäs ääni se oli? Kännykkä sua. Kännykkä pitää autua mettä. Mitä tapahtuu? Tämä soi taas. Pitää vasta. Työjuttuja. Työjuttuja vielä tähän aikaan. Pitikin mennä vastaan. Ei siinä mitään. Olisin odottanut kaverilta itse asiassa puhelua. Mulla on yhdellä kaverilla kattoristikkofirma ja mä kysyin häneltä, metsämenillä romahti se pressuhalli, niin mä ajattelin, että olisiko minusta mitään hyötyä siihen projektiin. Tää taitaa häikästä nyt aika paljon. Olisiko minusta mitään hyötyä siihen projektiin, niin lupasin itse asiassa koneenmänin kanssa, Arin kanssa juttelin, niin puhelimessa tuossa joku päivä, niin itse asiassa tähän liittyen ja tupettamiseen ja muuhunkin terveisiä Arille vaan sinne Kosulan kakkakylään. Niin ja Timolle kanssa, Metsämänille kanssa. Niin lupasin kysyä tarjousta. En mä tiedä, vaikuttaako se yhtään mitään. Onko se kalliimpi hinta, kun kaveri kysyy. Mutta anyway. Mutta ei ollut puhelu siihen liittyen nyt valitettavasti. Mihinkä me jäätiin? Me ei päästy edes alkuun vielä. Tämmöstähän tää on tusaamista. Niin, tämä liike tekee tämän sahausliikkeen. Eli tuolla alalla menee vivusto. Ja tässä heti alkuhan siellä on joku kytkin. Siellä viisaammat nyt voi naureskella ja muuta. Minä nyt yritän selittää semmoiselle katsojille, ketkä ei tiedä, ja itselleni, kun en minäkään tiedä. Niin tuolla saattaa olla sen kytkimen jossain joku tikku. Se on varmaan itse asiassa tuo kytkin tuossa, mikä onko se tämä tässä heti. En tiedä. Täytyy mennä tolle puolelle tutkimaan. Se ainakin tekee tuossa tommosen pienen liikkeen. Eli tuossa jos olisi purua, niin kuin siinä näyttäisi pikkasen olevankin, niin se voi olla, että se jää vähän jotenkin huonoa asentoa. Saa kommentoida, jos siellä nyt joku tarkkasilmäinen katselija kahtoo ja näkee, että tuo liike ei ole esimerkiksi riittävän pitkä. Niin. Nouseeko se vielä tuosta? Nouseeko se lisää tästä vielä? Sehän menisi tonne asti kyllä. Jos tuolta välistä vaikka puuttuu jotain, että pitäisikö se mennä tuonne asti vai onko se jo sitten liikaa? Sitten toinen. Ainakaan siellä nyt ei näyttäisi olevan ihan hirveästi moskaa välissä. Otetaan tällä. Mistä kautta sinne pääsee? Letkuja siitä ainakin lähtee pari kappaletta. Tuosta. Joku jossain kommentoi myös, että jos se on vähän jumissa tuo, muista oliko se tää venttiili vai mikä, niin jos sinne suihkauttaa CRC:tä jonkun kumilurttana alle, niin tässähän on tämmönen kumilurttana, niin vaikuttaisiko se sitten. Ja eli se nyt olisi mitä ilmeisemminkin se venttiili, mitä siellä joku katselija tarkoitti. Kiitoksia siitä. Onko siellä muuta, mikä siellä nyt? Tuo pitäisi melkein testata. Se on varmaan justiin tässä asennossa, kun se lähtee sitten sahaamaan. Mutta se pitää testata sitten, kun on saha käynnissä tai kone käynnissä. Ja tuolla takana joku tekee. Mihinkäs tuo vaikuttaa? Tuolla on joku tommonen lirpotin. Eli tällä nyt mä vedän vipua siihen halkaisuasentoon. Mihinkäs se vaikuttaa sitten? Pitäis melkein olla kaksi henkilöä tässä. Nytten tuo tekee jotakin tuo lirpotin tuossa. Mitä se tekee? Niin. Se
kun tekee tämän sahausliikkeen, niin se nappaa tuosta ton niin kuin kyytiin mukaan. Ei kun se tuo kun nousee, eli tuo, onko niin, että tuo kohta painaa tätä runkoa ja tää lirpotin estää sen ton terän nousemisen niinku takaisin. Niin se varmaan on. Tai siis se estää. Ootas nyt. Ja se ikään kuin lukitsee sen tuohon. Nyt on pakko vapauttaa kyllä toinen käsi. Eli jos sen vapauttaa tästä nyt manuaalisti tämän lirpottimen. Hyvinkin teknistä sanastoa. Tämä on lirpotin. Niin nyt se on. Mitä se niinku tekee? No, joku merkitys sillä on. Nyt pitää mennä tuonne koneen toiselle puolelle. Katsomaan mitä siellä tapahtuu. Olisi minun puolesta voinut olla jo vaikka ilman lisää lunta. Täällä on nyt tietysti ahasta, kun tässä on ylös tää kone. Tuossahan olisi vissiin joku. Minähän en ihan hirveästi hydrauliikasta mitään ymmärrä. Mutta veikkaisin, että tuossa on joku jonkin sortin säätö. Saa kommentoida sitten ja nauraa siellä, että ei se mikään säätö ole. Mutta se on ihan puhas arvaus. Tai sitten sillä on vaan kiinni nuo jutut. Tuossa voi olla, että sillä on vaan kiinni. Ehkä ei tämä mikään säätö kyllä olekaan. En tiedä. Mutta ei täällä ainakaan ihan älyttömästi tuota moskaa kyllä ole. Eikä täällä hirveästi mitään vuotojakaan oo. En oo työaikana nähnyt, että tää olisi tiputtanut mistään öljyä. Mikäs se tämä on? Tää on vaan joku jousi. Mikähän se oli se? Missähän se on se venttiili, mikä ohjaa sitten tuota pöydän liikettä. Mihin nää menee? Nää menee tänne hihnan moottorille. Menee nämä. Ja niistä toinen menee just ton sahan tuohon mötikän kautta. Eli sen takia se pysähtyy se saha aina kun sahaa, kun tuo kuletin, kun tuo ketju pysähtyy, niin kun se on samassa kierrossa. Ja onks nää muuten? Ei täällä pikaliittimiä ole missään. Ainakaan tässä. Näkeekö tätä alta mitään? Lunta meni niskaan. Tuolla on joku. Mikähän patentti tuo? Tuolla on jotakin paskaa välissä. Täällä on tämmönen. Kyllä.
No se ei kyllä vaikuta varmaan mihin. Voi se olla, että se vaikuttaa. Elikkäs tuossa on nyt se vipu. Ja tota... Hetkinen nyt kun sitä veti tuonne päin. Eli tuo kun... On tällä vähän hankalaa tän kameran kanssa. Tuota kun nostaa, niin se tekee sen sahausliikkeen. Joo. Ja se käänti sitä. Tuo on vaan vetojousi tossa, mikä vetää takaisin ton sahapakan. Täällä käy nyt mitään. Mikäs tuo? Tuo tuossa. Mitä se tekee? Eli tuo kun tekee sen sahausliikkeen toiseen suuntaan, tää tekee sen näin päin, tekee sen halkaisuliikkeen. Onko tuo vipu, mikä vetää jotakin? Sen tuolta sen halkaisu? Päästäänkö myö möyrimään täällä eteenpäin? Ai ai. Se vipu. Se vipu vetää. Leukohykäytää. Puhuminen jo tässä asennossa on löyminen yhtä aikaa. On tää raskasta. Eli se vetää. Missä se oli se vipu? Nyt oli näin. Tuo vetää tuota. Ja se on tuolla. Tuolla se pilko. Ei saa valoa sinne. On tätä kömmittävä. Täältä on kömmittävä pois. Nyt meni niskaan kyllä. Niska täällä. Eli tota, niin se toinen vinkki oli, yksi vinkki oli, että tämä sylinteri tai tämä pöytä, mikä halkaisee, niin jos se ei palaudu ihan tänne lähtöpisteeseen, hitto kun on niskassa lunta, niin tota, siellä jää venttiili vähän raolleen. Jos sillä on moskaa välissä, niin sekin voi aiheuttaa sitä öljyn pientä virtaushäikkää siellä. Mihin se vipu vaikuttaa? Se vaikuttaa tuo. Nyt kun olisi joku kääntämässä, yllätäänkö me tuosta jalalla. Ei mahu jalka tänne. Se on tuossa tuo. Eli tuo. Onko se tuo lirputin tuolla välissä? Tuo. Eli jos se pöytä ei palaudu ihan lähtöpisteeseen, niin onko se niin, että tuo ei sitten tota... Eli tää liike jäisi vähän vajaaksi. Tähän jää... No en tiedä. Tässä on mun mielestä nyt pöytä taka-asennossa, mutta tämähän mahtuisi tulemaan tältä vaikka kuipaljot vielä taaksepäin.
Ei kun nyt puhuu ihan paljon. Siis tämähän on se, mikä tekee tämän liikkeen. Joo. Tämähän liikuttaa tuota. Sitä käyttövipua ja... Onko mun virjettävä joku? Yltäisinkö mä näillä ottaa kiinni tuosta? Noin. Ei kun niin, mutta saa työnnettyä sitä. Tietenkin. Joku halon pätkä tuo. Sitten oli mainioita kommentteja, että jollain nokkapilkkekoneella olisi tämä kasa jo tehty. Olisi ne tehty tälläkin, jos tämä kone toimisi. Olisi ollut meikäläiselläkin aikaa tehdä. Mutta nyt minä työnnän tällä. Kiitoksia niistäkin kommenteista. Eli tuo olisi tuo syöttöliike tolle halkasolle. Niin se tekee täällä. Syöttöliike tekee tuommoisen liikkeen. Noin. Eli se käyttää tuolla tuota. Ei täälläkään ihan hirveästi tuo nuskaa. Se käyttää tuota venttiiliä tuossa. Mut sitten jos se... Se oli... Niin ja tässähän on kaksi nopeutta. Jos se vetää ihan tonne ääriasentoon, niin on... Nyt pitäisi olla nopea liike ja se nopea liike toimii. Ja hidas liike on tuossa. Nopea liike tuolla. Hitaalla liikkeellä on enemmän voimaa. Mut sitten, eli pöytä kun, eikö se liikkuva osa on nyt tuo, tämä mikä tässä yläpuolella on. Joo. Ja tämä osa lähtee liikkuu tonne päin. Ja sitten kun se tulee takaisin, niin se tökkää tuon johonkin asentoon. Ei sielläkään nyt näyttäisi mitään moskaa olevan. Mitä tästä opin? Emme mitään. Ei kun kyllä tässä, kai tässä jotakin. Kai tässä jotakin. Tiedetään, ollaanko me viisaampia. Mutta joo. Joopa joo. Taas meni niskaan. Tuossa on tuo halkaisusylinteri. Tuossa on sen. Sinne tuo letkun pää. Akkukin loppu. Akku loppu. Mutta joo, mä yritän pistää tän vehkeen käyntiin. Katsotaan kohta miten, jos mä saan tän käyntiin. Tää ei nyt oo kovin pitkään ollut lämmityksessä. Katsotaan sitten lisää. Traktori lähti ihan ok käyntiin. Pitkä se oli. Tää on maanitusongelmaa näissä valoissa, mutta yksi vanhempi valo tuolta vasemmalta niin ei lähtenyt pelaamaan. Kuljetin piti äsken vähän, siellä on osittain jäässä tuo hihna, niin sivuääni tulee sieltä. Äsken kuulosti pahemmalta. Tehdään se pieni
Eli tuo lähtee nyt pyörimään justiin tossa. Nyt on tarkoitus, en laittanut raktorin ihan aika pienellä tuo tyhjä käyttö tarkoituksella. Kyllä tuo minun mielestä toimis oikein tuo venttiili. Näppejä en vitin laittaa väliin, mutta kokeillaan tuolla. Siellä taitaa itse asiassa omistaja ajaa raktorin. Tuliskohan se käymään? Ei se malttanut pysähtyä. En minä rupea sorkkimaan millään halolla. En näe mitään syytä, minkä takia tuo pitäisi nousta ylemmäs tuo. Tää varmaan on enemmän kierrätty. Niin on. Ei kyllä siinä tippa kittoa, mutta tuota. Joo, enkehän ole kuvaillut tuossa äsken. Ei ole kuvauslupaa tuolta omistajalta, niin tai sen varmaan olisi saanut, kun olisin kysynyt, mutta en kysynyt aikaisemmin, kun tämä on vaikka näin päin. Niin, kyllä hänkin totesi sen saman, minkä minä olen todennut, että kone ei edelleenkään toimi ja katkaisussa ei ole tehoja. Ja vähän porukalla tuossa tutkittiin noita venttiileitä ja muuta ja todettiin, että ei niissä ole kyllä mitään vikaa. Ihan selkeästi on tehot hävinnyt tuosta sahasta. Ja soitellaan huomenna tuonne tehtaalle ja kysytään, että onko niillä varaosia hyllyssä. Ja jos on, niin laitetaan tilaukseen. Kyllä täällä pystyy noita pieniä puita. Mä tässä nyt kokeilen, että minkä aikaa täällä pystyy nyt saamaan. Niistä öljyistä. Niin öljyt on hiljattain vaihdettu ja suorati on vaihdettu kanssa, että niistä ei ole kiinni. Eli nyt on sulettu pois ne sahan se venttiili, tuon pöydän venttiili, että onko niissä roskaa. Ei oo. Suorati on vaihdettu hiljattain. Öljyt on vaihdettu. 3/2 öljyt. Eli siinä nyt, sillä voisi kikkailla vielä, että laittaisi ne jäykemät öljyt. Mutta omistaja oli sitä mieltä, että minä tarjoan, että minä ostan ja maksan sen, mutta ei suostunut siihen, mikä nyt ei oikeastaan minua haittaa. Että varmaan tilataan nyt sitten se. Nyt minä jatkan hommaa. Haluatteko työssä vähän aikaa seurata? Voittehan työ vähän aikaa seurata.
Mulla loppuu kyllä lavaatkin tästä kohta. Kyllä ne tälle illalle riittää. Saa nähdä miten pitkään riittää akkua, mutta jos akku loppuu, niin kiitoksia tämänkin videon katselusta ja kommentoikaa ahkerasti, niitä on ihan mukava sieltä lukea. Ja. Jos kyllä tämän tästä. Tai sitten minä käyn hakemaan sen oman koneen ja rupeen sillä naputtamaan. Mulla on semmonen Eesteren nokka kopiokone. Ei siis paperien kopiokone, vaan kopio siitä. Onko se kotimainen nokka tilke, mikä koneen nimi oikein on. Semmoisessa on kimpassa yhdessä koneessa, mutta se on tällä hetkellä käytössä ja mulle henkilökohtaisesti niin tällä hetkellä turhan kaukainen lähtee ketjujen kanssa rakkulla hakemaan. Tämä on tässä ihan hollulla ja tehokkaampi kone. Ja tällä saa tehtyä siistimpiä puita, minun mielestä. Käy hakee kuulosuojaa. No, kellokin on jo 7, mutta jos se nyt tunnin päästä on jo niin kuuma, että ei pysty tekemään. Tää on ihan hyvä iltahuki tässä. Onkohan katsoen. Thank you.
Kuljetin on pysähtynyt, siellä on jossain joku välissä. Pyörii kuitenkin, mutta tuolla. Ei. No mikä suttu siellä? Tilanne päällä. Ei tuli joku vaan. No. Oliko siinä se jäinen kohta just? En tiedä. Akku loppuu ja jotta ei tule taas tyylisä pitkä video, niin minä pistän tästä poikki. Ja jos on vielä akkua kohta jäljellä, niin katsotaan minkä verran tässä on tullut aikaisemmin. Kello alkaa olla, se on 10:50. Tiedäköhän tuo kuva. Laita se kuva. Kyllä se vähän vähenti siitä. Metrin pella on ehkä lyhentynyt. Panta on ihan jäässä ja suo on jäässä ja varpaat tyhjässä. Nyt se rupesi parin tunnin kohdalla tahmomaan vähän enemmän, niin eiköhän tästä jouva jo valmistautumaan huomiseen päivään. Mitähän täällä on pakkasta? Kesti kuitenkin nyt vähän enemmän, mutta vähän pitempään. On täällä 10 astetta, niin tämähän tää sää näyttää. Kännykkökin on jää. Yritä uudestaan.